luetaan Jumalan sanaa ja opitaan 3 eri tärkeästä aiheesta. Ja ensimmäinen on se, että keitä me olemme Kristuksessa. On tärkeää tietää, kuka sinä olet. Muistat, kun sä kasvoit ja ehkä sulla oli huono itsetunto ja et tuntenut itseäsi. Sä ajattelit, että sä oot huono. No, joku voi sanoa, mä vieläkin koen sitä, että mä olen huono. Ja ajatellaan aina niitä negatiivisia asioita ja sitä katsotaan meidän huonommuuttamme, eikä nähdä niitä hyviä asioita, joita Jumala on laittanut meidän elämään. Joskus me ollaan hävetty sitä, että me ollaan jonkun näköisiä, jotenkin ei niin kuin sovelluta siihen ympäristöön, missä me ollaan erilaisia ja voi olla, että me ollaan saatu kärsiä siitä. Ja näin se on fyysisessä elämässä. Ja meidän täytyy oppia tuntemaan itsemme ja löytää se itseluottamus ja kuitenkin ilman sitä, että meistä tulisi ylpeitä, löytää se, keitä me ollaan. Ja yleensä se tapahtuu, kun me vartutaan ja tullaan vanhemmiksi ja saadaan elämän kokemusta, niin oikeastaan en mä tiedä, onko sä aika tyytyväinen itseesi, että kyllä tämä elämä nyt on mennyt ihan hyvin tähän asti. Ja niin kun, että sä oot nähnyt, että sä oot itse pystynyt oikealla asenteella kohtaamaan eri tilanteet elämässä. Ja se on ihmeellinen, minkälainen kapasiteetti meillä ihmisillä on siinä, mitä Jumala on meille antanut, jo ihan ihmisinä, että me ei nähdä sitä kapasiteettia, kunnes me tullaan siihen tilanteeseen, jolloin sitä tarvitaan. Nyt tänään on 30 asteen pakkanen, ja etkä sä kesällä tarvinnut mitään auton lämmitintä. Ja voi olla, että sä et ole autoa lämmittänyt 10 vuosiin, mutta nyt kaupoista on kaikki lämmittimet loppu, kun kaikki etsii nyt, missä se mun lämmitin on. Ja me pystytään kuitenkin tähän olosuhteeseen. Se on ihmeellistä, että me suomalaiset pystytään tähän 30 asteen pakkaseen kuitenkin niin kuin asennoitumaan. Multa kysytään, että miten sä voit olla täällä, kun sä asut Afrikassa. Suurimman osan elämästäni on asunut jo Afrikassa. Mutta se on mielenkiintoista, miten meillä on kuitenkin jotain siellä selkärangassa, kun me ollaan synnytty johonkin tiettyyn kulttuuriin tai olosuhteisiin, niin me pystytään kuitenkin asennoitumaan. Mulle tulee lapsuus mieleen, kun mä menin kouluun yli 20 asteen pakkasessa, ei äiti sanonut, että jos äitille sanoi, että nyt on liian kylmä, äiti sanoi, että ei nyt on liian kylmä, laitat vaatteita päälle ja kouluun. Ja niin mentiin kouluun ilman mitään ajatusta, että ei tässä nyt voi olla 20 asteen pakkasessa. Eli meillä on sitä kapasiteettia ja sitä, että me pystytään asennoitumaan ja me nähdään itsestämme uusia asioita uusissa olosuhteissa. Ja tämä on sitä elämää, mitä Jumala haluaa, että me elämme. Meidän ihmisen elämä on vaihtelevaa, on ylämäkeä, on alamäkeä, on hyviä päiviä, on huonoja päiviä, on aurinkoisia päiviä, on pakkaspäiviä, sadepäiviä. Ja olosuhteet muuttuu ja myös ihmiset voi muuttua. Ootko huomannut, että ihmisetkin muuttuu? Ja me voidaan muuttua paremmiksi tai me voidaan muuttua ehkä huonommiksi. Ja Jumalan tahto on se, että me muutumme Kristuksen kaltaiseksi. Ja Jumala on alkanut sen muutoksen jo meissä, että nyt tänä iltana katsotaan sitä, keitä me olemme Kristuksessa. Ja ihan aluksi mä haluan lukea toisesta korintolaiskirjeestä luvusta 5. Kun mä luen korintolaiskirjettä, niin yleensä mä luin ne oikein mehevät
hyvät kohdat, mitkä siunaa meitä valtavasti, niin kuin jae 17, että me ollaan uusi luomus Kristuksessa, ja jae 21, jossa sanotaan, että me ollaan Jumalan vanhurskaus. Mutta sitten kerran mä luinkin luvun alusta. Ihan hyvä lukea joskus, jos sulle tulee joku sanan kohta niin mieleen, niin lue koko luku. Niin ennen jaetta 17, jossa sanotaan, jos siis joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus, vanha on kadonnut, uusi on tullut tilalle. Ja kun mä tulin uskoon 10-vuotiaana ja sitten mä aloin lukemaan Raamattua ja mä tulin tähän kohtaan ja mä ajattelin tätä kohtaa, että no mä uskon, että Jumalan sana on todellinen ja totta ja tosi. Ja se on Jumalan sana ja se pysyy ja se on varma. Mutta sitten mä ajattelin, että tämä kohta kuitenkin, että ei tämä nyt ihan ole niin, että ei kaikki ole kadonnut. Ei kaikki vanha ole kadonnut. Mä oon edelleen se ujo tyttö, jonka mä olin 10-vuotiaana. Mä en uskaltanut todistaa Jeesuksesta. Ja mä olin edelleen se arka ja ujo ja enkä tiennyt paljon niin kuin edes Jumalan sanasta. Ja mä koin niin kuin sitä huonommuutta ja sitä, että eihän kaikki ole kadonnut ja kaikki olisi tullut uudeksi. Ja se johtui siitä, koska mä katsoin itseäni ulkoapäin. Ja monesti me katsomme itseämme ainoastaan ulkoapäin ja me katsomme toinen toistamme ulkoapäin. Ja kun me vertaamme toinen toistamme ja sitten meillä on joku semmoinen pyhä kuva uskovasta ihmisestä, että uskovan ihmisen tulisi olla tällainen. Ja sitten me katsomme toinen toisamme ulkoa ja me sanomme, apua, kuinka toi voi edes sanoa, että se on uskossa. Ja helposti me tuomitsemme toinen toisemme, koska me katsomme toisiamme ulkoapäin. Nyt mennään siihen jakeeseen 16. Niinpä emme enää tunne ketään lihan mukaan. Mikä se liha on? Se, mikä näkyy. Se, mikä on se ulkokuori. Miltä me näytämme, mitä me sanomme, mitä me teemme. Niinpä emme enää tunne ketään lihan mukaan. Jos olemmekin tunteneet Kristuksen lihan mukaan, emme kuitenkaan nyt enää tunne. Et jopa Jeesus, joka syntyi Nasaretissa, tai syntyi Betlehemissä, kasvoi Nasaretissa, Joosefin ja Marian poikana, niin emme me hänestä puhu niin kuin, että Joosefin poika, Marian poika. Näiden maallisten niin kuin, titteleiden mukaan, tai hänen maallisten ihmissuhteidensa mukaan, tai että Jeesus on Galilean mies. Mä tiedän, että on semmoinen laulu, lauletaan Galilean miehestä. Mutta Jeesus ei ole Galilean mies tänään. Hän ei ole se seimessä oleva vauva. Hän ei ole Joosefin poika, vaan tänä päivänä me katsomme häntä. Hän on Jumalan poika. Hän on jättänyt sen maallisen elämän, jolla oli tarkoitus. Ja tarkoitus oli, että hän menisi ristin puulle ja kärsisi ja kuolisi meidän tähtemme. Että hän olisi ensimmäinen niistä, joka syntyy uudesti. Ja me tiedetään kasteen merkitys, mitä se symboloi. Se symboloi sitä, että kun me mennään veden alle, me kuollaan Kristuksen kanssa. Ja kun me tullaan ylös, niin me myös tulemme siinä Pyhän Hengen ylösnousemusvoimassa. Se on se meidän uusi elintaso ja elinpaikka, olosuhde, ylösnousemusvoima. Olla Kristuksessa. Resurrection power. Ja miten me ajattelemme itsestämme, miten me ajattelemme toinen toisistamme. Paavali sanoi, että meidän ei tulisi katsoa lihan mukaan.
Afrikassa me voidaan katsoa, toi on valkoinen, toi on musta. Siellä on eri heimoja, sanotaan, toi on kikuju, toi on mun kampa, toi on... Ja erotellaan ihmiset luokkiin ja eri heimoihin. Ja Paavali sanoi, että meidän ei tulisi tehdä sitä. Ja sitten hän sanoo tämän voimallisen, jos siis joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Nyt meidän pitää mennä 3. Johanneksen evankeliumissa 3. lukuun, että me ymmärrämme sen uuden luomuksen salaisuuden, mikä on se uusi luomus. Ja Jeesus itse opettaa. Ja se on aina mahtavaa, kun luemme Jeesuksen opetusta ja Jeesus opettaa. Ja hän alkaa puhumaan siitä suurimmasta ihmeestä, mikä voi ihmiskunnassa tapahtua, kun ihminen uudesti syntyy. Ei ole mitään suurempaa ihmettä kuin uudesti syntymisen ihme, jolloin ihminen muuttuu uudeksi luomukseksi. Ja tässä Nikodemus tulee Jeesuksen luo, ja emme käy tätä koko kertomusta läpi, mutta Nikodemuksen kysymys oli, että kuinka ihminen voi vanhana syntyä, kun Jeesus sanoi, että totisesti minä sanon sinulle jakeessa 3, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Kristuksessa meidät on tuotu siihen valinnan paikalle, että ei ole mitään muuta tietä kuin Kristus. Uudesti syntyminen tapahtuu ainoastaan Kristuksen kautta ylhäältä. Ja silloin Nikodemus kysyi, kuinka ihminen voi vanhana syntyä, eikä hän voi mennä takaisin äitinsä kohtuun ja syntyä uudestaan. Nikodemus ajatteli hyvin inhimillisesti, niin kuin me usein ajatellaan. Niin kuin minä ajattelin tätä 2. korintolaiskirjettä 5.17. Mä ajattelin sitä hyvin inhimillisesti, että eihän kaikki ole tullut uudeksi. Eihän kaikki vanha ole kadonnut. Mutta Jeesus jo alkoi opettamaan, että meidän tulee katsoa syvemmälle henkeen. Voimmeko uskossa nähdä toinen ihminen uudesti syntyneenä sillä samalla uudesti syntymisen voimalla, Jeesuksen veren kautta ja Pyhän Hengen voiman kautta. Meissä asuu sama voima, meissä asuu sama Jumalan vanhurskaus. Niin Jeesus sanoo, älä ihmettele, tai mennään jakeeseen 6. Mikä lihasta on syntynyt on liha, ja mikä hengestä on syntynyt on henki. Jeesus sanoi, mikä lihasta on syntynyt, puhuen siitä ensimmäisestä syntymästä. Ja jokainen, joka me ollaan täällä, niin me ollaan synnytty äidin kohdun kautta tähän maailmaan. Synnyimme lihana, ihmisinä, pieninä vauvoina. Ja Jeesus sanoo tavallaan, että Nikodemus, se on jo tapahtunut. Sun ei tarvitse mennä äidin kohtuun enää, vaan nyt puhutaan ihan toisesta, uudesta syntymisestä. Ja Jeesus sanoo, mikä hengestä, suuri H, puhuu aina Pyhästä Hengestä. Mikä hengestä on syntynyt on henki, pieni H. Mikä hengestä on syntynyt on ihmisen henki. Eli uudesti syntymisessä, pelastuksessa tapahtuu se ihme, että me uudesti synnymme. Meidän henkemme syntyy uudesti. Henki, joka kuoli. Roomalaiskirjeessä 5. Mennään Roomalaiskirjeeseen 5 ja pidän vielä sormi siellä. Roomalaiskirja on mahtava opetus siitä, miten ihminen pelastuu armosta uskon kautta. Ja
jakeessa 12, Roomalaiskirja 5:12, samoin kuin yhden ihmisen kautta synti tuli maailmaan ja synnin kautta kuolema. Aatamin ja Eevan synnin kautta synti tuli maailmaan ja synnin kautta kuolema, niin myös kuolema on tullut kaikkien ihmisten osaksi, koska kaikki ovat tehneet syntiä. Aatami ja Eeva kuolivat hengellisesti. He menettivät sen hengellisen yhteyden Jumalaan ja heistä tuli syntisiä. Ja sitä perisyntiä sanotaan Aatamista perityksi synniksi, että me kaikki synnymme syntisinä. Ja me kaikki tarvitsemme Jeesusta pelastajaa, että me voimme saada ottaa vastaan uudesti syntymisen. Jotain mahtavaa on jo tapahtunut sinun hengessäsi. Ja se sun henkesi on suurempi todellisuus kuin se sinun ulkokuoresi, koska se sun ulkokuori Tuula kerran monien aikojen päästä, tai voi olla, että se ei tapahdukaan, Jeesus tulee aikaisemmin. Se ulkokuori laitetaan haudan lepoon, mutta sun sielusi, sinun henkesi elää ikuisesti. Ihmisen henki on se todellinen sinä, minä. Se ei ole tämä ulkokuori, koska tämä ulkokuori on vajavaista ja se menee jälleen tomuun. Tomusta tullut ja tomuun menee, mutta ihmisen henki elää ikuisesta ikuisuuteen. Ja tämä on se, minkä tähden meidän tulee todistaa Jeesuksesta ja voittaa ihmisiä Jeesukselle, koska tulee se päivä, jolloin jokainen jättää tämän elämän ja astuu siihen ikuisuuteen. Ja se on tässä ajassa, kun ihminen valitsee, elämmekö me ikuista elämää vai ikuista kuolemaa. Se on järkyttävää. Mä uskon, että kun meille uskoville tulee enemmän ilmestystietoja, meidän niin kuin mieli avartuu Pyhän Hengen avulla, että me näemme, keitä me olemme. Me emme ole vaan ylistarolaisia tai seinäjokelaisia, syntynyt isossa kyrössä. Se iso kyrö seuraa mua mun passissa lopun elämääni. Söde Östeteljessä syntynyt. Ja monet tällaiset asiat, ne rajoittaa meitä ja saa meidät ajattelemaan, että en mä voi, koska minä olen tällainen. Mutta jotain suurempaa on tapahtunut meidän sisimmässämme kuin se, mitä on ulkopuolella tai mitkä on meidän olosuhteet. Halleluja! Voitko sanoa aamen? Ja nyt mennään takaisin sinne Johanneksen lukuun 3. Ja Jeesus sanoo sitten jakeessa 7, että älä ihmettele, että minä sanon sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Tuuli puhaltaa missä tahtoo ja sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä mistä se tulee ja minne se menee. Näin on jokaisen hengestä syntyneen laita. Me ollaan vähän niin kuin semmoinen mysteeri. Ja se on mysteeri. Se on niin kuin tuuli, jota me ei voida nähdä. Sun henkiolento on niin kuin tuuli. Nyt näinä viime päivinä on ollut tuuletonta. Ei näy, että lumi pöllyää maantiellä. On hyvin hiljasta ja me voidaan sanoa, että ei ole tuulta. Me ei voida värittää tuulta punaiseksi tai siniseksi, että me sanotaan, tuolla on tuuli, nyt se on tuolla. Vaan me tunnetaan tuuli liikehdinnästä. Kun sä katsot puun oksia, niin sä tiedät, että tuuli liikuttaa niitä puun oksia. Kun sä näet jonkun lehden lentävän ilmassa, niin sä tiedät, että on tuulinen päivä. Ja sinä ja minä hengellisinä ihmisinä, me ollaan semmoinen mysteeri, että ei voi sanoa, että tuula on sininen. Tai
Tuula on tällainen, laittaa joku leima Tuulan päälle, että Tuula on nyt tällainen. Me ollaan hengellisiä ihmisiä, jotka on Jumalan pyhän hengen vaikutuksen alla ja me menemme niin kuin tuuli. Joskus se ei ole niin kuin, että me toitotetaan sitä, että me ollaan uskovia, mutta meidän liikehdinnasta pyhä henki, joka vaikuttaa meidän kautta, niin se tuo valoa, se tuo rakkautta, se tuo hyviä tekoja. Se vaikuttaa. Ja niin kuin sitten joku vai sanoo, mitä Tuulassa on erityistä? Mitä se on se erityinen Tuulassa? No se on se pyhän hengen vaikutelma, mutta ei voi sanoa, että joo, Tuula on näin, koska hän on hyvä laulaja, tai hän on hyvä saarnaaja, tai hän on hyvä tässä. Että se ei ole meidän hyvyys, mitä me osataan, vaan se on Jumalan pyhän hengen työ, mikä on tapahtunut meissä jokaisessa. Uudesti syntymisen ihme. Ja me ei voida ottaa sitä niin kuin, omaksua sitä, ellemme omaksu sitä uskon kautta. Ja sen tähden meitä kutsutaan uskoviksi. Uskovat uskoo. Mitä syntiset tekee? Syntiset tekee syntiä. Me olemme uskovia. Emme ole uskovia syntisiä. Nyt jonkun oppi musertuu palasiksi. Emme ole uudesti syntyneitä syntisiä, koska jos olemme uudesti syntyneet, niin silloin se vanha on poissa, se vanha on kadonnut, vaan olemme ainoastaan uudesti syntyneitä. Joo, sä voit sanoa, joo, mutta mitäs kun sä valehtelet? Niin, sä katsot nyt siihen lihaan. Sä katsot nyt siihen lihaan. Sä katsot siihen ulkokuoreen, sä katsot siihen, mitä mä sanon, mitä mä teen. Mutta se ei ole se, minkä Jumala teki uudesti syntymisen ihmeessä. Hän aloittaa sisältä ulospäin. Ja ellemme ymmärrä, keitä me ollaan sisäisesti, niin myöskään se ulkonainen Kristuksen kaltaiseksi tuleminen ei ole todellista. Se ei ole sitä, että me ollaan juurtuneita Kristuksessa, vaan me voidaan yrittää olla hyviä. Me voidaan yrittää olla pyhiä. Mutta sitten tulee se kohta, jolloin me huomataan, että se mun yritys olla pyhä ei riitä. Ja usein siinä on ylpeyttä, mikä aiheuttaa, että me voidaan langeta syntiin. Mutta se on niin kuin erillinen aihe, pyhitysoppi. Mutta nyt puhutaan siitä, keitä me olemme Kristuksessa. Mikä on se uudesti syntymisen ihme. Ja Nikodemos kysyi Jeesukselta, kuinka tämä voi kaikki tapahtua? Ja Jeesus sanoi, etkö sinä, joka olet Israelin opettaja, ymmärrä tätä? Ja jos mennään jakeeseen 16, Johannes 3:16, ja me kaikki osataan se. Voidaanko sanoa se yhdessä? 1, 2, 3. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tämä evankeliumi, Johannes 3:16, mikä on julistettu ympäri maailmaa. Biljoonat ihmiset ovat saaneet kuulla sen. Jeesus kertoi tämän Nikodemukselle. Ja täytyy olla, että Johannes oli siellä, koska Johannes kirjoitti tämän evankeliumissaan. Tässä luvussa Jeesus kertoo sen koko uudesti syntymisen ihmeen. Se tapahtuu uskon kautta Jeesukseen. Me muutumme sisäisesti. Meidän hengestämme tulee uudesti syntynyt. Ja me uskotaan, että Jumala tuo herätyksen kaikkialle maailmaan. Myös tänne Ylistaroon ja Seinäjoelle ja Suomeen. Ja
meidän ajatuksena vähän oli tämän opetuksen tarkoituksena oli se, että me valmistaudumme. Me valmistaudumme auttamaan niitä, jotka tulee uskoon. Ja ellei me ymmärrä sitä, mikä se suuri ihme, armon ihme, pelastuksen ihme, mikä on tapahtunut meidän sydämessämme, meidän hengessämme, mikä on se muutos, kun me olemme muuttuneet syntisistä vanhurskaiksi Kristuksessa Jeesuksessa. Ellei me ymmärrä sitä Jumalan suurta armoa, niin me voidaan olla helposti tuomitsevia. Mä oon nähnyt sen Afrikassa, me oltiin Pian kanssa 90-luvulla suuren herätyksen keskellä. Ja muistan, että jos jollakin oli pitkä tukka niin kuin Karilla, ensimmäisenä Karin tukka leikattaisiin. ja afrikkalaisilla tiedät, että silloin se täytyy miehillä olla niin kuin rasta. Jos afrikkalaisilla oli rasta, niin kun he ovat sanoneet syntisen rukouksen, niin heidät viedään niin kuin sinne seurakunnan ovesta ulos. ja siellä sitten heti neuvotaan, että kuule, sun pitää tuo tukka leikata. Ja on meidänkin kulttuurissa ollut sitä, että mä muistan, mumma sanoi äitille, että kun äiti leikkasi otsatukan, niin mumma sanoi äitille, että kuule se perkele tarttuu ensimmäisenä siihen otsatukkaan. Me ollaan naurettu näille, mutta se oli todellista. Niin kuin Afrikassa sitten voi olla, että niin kuin, sä et tule koskaan näkemään mua Afrikassa farkut päällä. Mulla on aina hame päällä. Ja koska se on heille, naisilla ei saa olla housuja. Se, että mulla on hame päällä, niin mulle se on kristityn kärsimystä. Mirjam, kristityn kärsimystä. Ja siihen on tottunut. Paavali sanoi, että hän on tottunut kaikkeen ja pitää kaikkeensa yrittää, että on hyväksytty. Mutta sitten, että me voidaan mukautua siihen ihmisten vaatimusten mukaan. Mutta meidän tulee kasvaa siitä ulos, että me vaadi toinen toiseltamme asioita, joilla oikeastaan ei ole mitään iankaikkisuuden kanssa tekemistä. Rakkaat ystävät, me vaadimme uskovina toinen toisistamme asioita, millä ei ole mitään niin kuin, iankaikkisuuden kanssa tekemistä. Ja sen tähden meillä on paljon eri puraa, me ollaan eri niin kuin kirkkokuntia, me ollaan erilaisia, eri tavoin uskovia. Multa kysyi yksi nuori tyttö, mikä ero on luterilaisella kirkolla ja helluntaiseurakunnalla? Mun piti laittaa oikein teologinen hattu päähän, että mä pystyin sen selittämään. Sitten se sanoi äitillensä, että äiti, et sä mulle kertonut sitä nuon. Että tämä tyttö oli äitiltänsä jo kysynyt, että mikä ero on. Mutta se pointti oli mulla ja sillä äitillä, me sanottiin, että ei se ole se kirkkokunta, ei se ole se kaste, mikä pelastaa, vaan se on usko Jeesukseen. Aamen. Voitko sanoa aamen? Aamen. Kaste on tärkeä, mutta se on usko Jeesukseen, mikä pelastaa. Että voimmeko me niin kuin avartaa itseämme näinä lopun aikoina, meidän sydäntämme, että voidaan niin kuin sanoa, että Kristuksen ruumis on suurempi kuin Ylistaron helluntaiseurakunta. Amen. Pystymmekö me niin kuin näkemään ihminen, joka tulee toisesta kirkkokunnasta ja hän sanoo, että minä uskon Jeesukseen. Pystymmekö me näkemään, niin kuin Paavali sanoi, syvemmälle kuin se ihmisen ulkokuori tai se leima, jonka me olemme laittaneet hänen päällensä. Jos meiltä otettaisiin tämä ulkokuori pois, niin miltä me näytettäisiin? Ei mitään. Voi kuule, halleluja. Pelastus on laaja termi.
Ja siihen sisältyy syntien sovitus. Siihen sisältyy myös pyhityselämä, kun me elämme uskovina ja muutumme Kristuksen kaltaiseksi ulkoisesti. Mutta siihen sisältyy myös kirkastuminen, jota me emme vielä ole nähneet. Et voimme sanoa näin, että paras on vielä edessäpäin. Me emme ole nähneet sitä kirkastumista, kun kerran me katsomme Jeesusta Kristusta kasvosta kasvoihin. Ja me muutumme, me olemme hänen kaltaisiaan. Me ei enää katsota niin kuin ymmärretä maallisella ymmärrykseltä, vaan meillä on otettu rajat pois ja me näemme, me ymmärrämme niin kuin Kristus ymmärtää. Se on ensimmäisessä korintolaiskirjassa luvussa 13. Täällä me ymmärrämme vajavaisesti, mutta siellä rajat on pois ja me olemme kirkastuneita. Mutta se Jumalan kirkkaus ja se uudesti syntymisen ihme, mikä ei muutu jopa kuoleman rajan ylittämisen kautta, se uudesti syntymisen ihme ei muutu. Sinun henki-ihmisesi ei tule enää muuttumaan, vaan sinä olet jo saanut sen lopullisen. Sinä olet saanut sen lopullisen muutoksen jo sinun hengessäsi. Ei tarvita enää niin kuin mitään viimeisiä rukouksia tai jotain sellaista, joka niin kuin johdattelee sinut rajan toiselle puolelle. Ei, juuri nyt me ollaan valmiita ja me olemme saaneet sen lopullisen muutoksen meidän sisimmässämme, meidän hengessämme. Meidän henkemme ei tule muuttumaan. Meidän henkemme on Pyhän Hengen temppeli. Meidän henkemme on Jumalan hengestä syntynyt. Ei meidän omasta hengestämme, ei meidän kirkkokuntamme oppien tähden, vaan Jumalan pyhästä hengestä ihminen uudesti syntyy. Nyt me tullaan katsomaan muutama minuutti vanhurskaus-sanaa. Mitä vanhurskaus merkitsee? Mitä me tarkoitetaan sanalla vanhurskaus? Suomeksi se kuulostaa hyvin sellaista hurskaalta. Ja jos sanotaan hurskas ihminen, me joskus käytetään sitä niin kuin, että joku on ylpeä, mutta se tarkoittaa oikeasti, että ihminen on oikeamielinen. Ja se vanhurskas, se tulee niin kuin vakaa hurskas, vakaa oikeamielinen, Jumalan mielen mukaan luotu, Jumalasta syntynyt vanhurskas. Ja nyt me luetaan 2. Korintolaiskirje 5, jae 21. Ja voidaan lukea sieltä jakeesta 17. Mun tulee lämmin. Mä en tiedä, onko sun kylmä. Mun tulee nyt lämmin. Halleluja. Mä luen jakeesta 17, jos siis joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Vanha on kadonnut, uusi on tullut tilalle. Huutomerkki. Oletko sä huomannut sen huutomerkin? Voit alleviivata sen huutomerkin, koska Paavalilla oli tarkoitus, että me niin kuin oikein huudahdetaan, että uusi on tullut tilalle. Vanha on kadonnut, uusi on tullut tilalle. Älä enää etsi sitä vanhaa ihmistä, koska se on kadonnut. Älä etsi sitä syntistä ihmistä, vaan näe itsesi Kristuksessa, Jeesuksessa uutena luomuksena. Tämä on vähän niin kuin, muistaakseni 18-vuotiaana sä opettelit ajamaan autoa. Martti, muistatko? Se oli uutta, mutta se oli kivaa. Ja me katsottiin muiden, kun ne ajeli autolla ja me ajateltiin, voi ihanaa, että mäkin haluan ajokortin. Mutta se piti oppia.
Ei voinut vaan niin kuin mennä, että joo, nyt mä haluan autoa ja mä ajan. Ei, sun piti mennä kouluun ja opetella ajamaan autoa. Ja se oli uutta. Ja jotkut meistä ensimmäisellä koeyrityksellä mun opettaja sanoi, että no et sä oikein sitä hyvin tehnyt, mutta kun oli kesän alku, niin se sanoi, että kyllä mä sulle ajokortin annan. Ja sitten kun mä sain sen ajokortin, niin oli ihana, kun mä olin niin kuin luvan takaa, mä sain ajaa autoa. Mutta mä olin vieläkin varovainen, mun piti oppia ja silloin oli vielä ainakin se 80 merkki. Sulla oli leima, että sä vielä harjoittelet vuoden eteenpäin. Ja kun me tullaan uskoon, niin meidän tulee ymmärtää, että tämä on uutta. Tämä ei ole jotain, mitä sä oot elänyt. Tämä ei ole jotain, mitä sä oot oppinut isoäidiltä tai pastorilta tai vanhemmilta tai suvultasi perinteistä. Ei, tämä on uutta. Tämä on uusi elämä Kristuksessa. Sä et ole mennyt tätä tietä aikaisemmin, tätä uskovan vaellusta, vaan sinä alat vaeltamaan ja se on uutta joka päivä. Ja se olemus on uusi. Et me voidaan jopa sanoa, että hei, mitä mussa on erilaista? Ja ehkä joku koki uskon tulen kohdalla, kun sä sanoit Jeesukselle, että tule minun Herrakseni, anna mun syntini anteeksi, niin sä koit, miten se synti otettiin pois. Sä et sitä laittanut sivuun, vaan se otettiin, sä koit keveyden. Joku koki ilon ja rauhan, joku koki semmoisen muutoksen, mä oon erilainen, mä en ole enää sama. Meidän tunteet koki sen, ja eikä ihmekään, koska kun sisäinen ihminen muuttuu 100%, 100%, niin kyllä se pitäisi tuntua vähän ulkokuoressakin, että jotain on sisällä tapahtunut, jotain on erilaista. Ei tupakka maistu, ei viina maistu. Jotain nyt on muuttunut. Ja kun me ymmärrämme, keitä me olemme, on helpompaa vaeltaa pyhityksessä. Eli tämä on uutta. Sano vierustoverille, että tämä on uusi elämä. Jae 18. Kaikki tämä on Jumalasta, joka Kristuksen kautta on sovittanut meidät itsensä kanssa ja antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut ihmisille heidän rikkomuksiaan, koska rikkomukset laitettiin Jeesuksen ylle. Jumala sovitti maailman itsensä kanssa. Se on mielenkiintoinen asia. Me tarvittiin sovitus. Jumala tarvitsi sovituksen, että hän voi ottaa takaisin ihmisen siihen yhteyteen ja tehdä hänestä uusi luomus. Niin Jumala löysi sen tien pojassaan Kristuksessa, että hän sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut ihmisille heidän rikkomuksiaan. Ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläitä ja Jumala kehottaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Jae 21. Hänet, Jeesuksen, Kristuksen, Jumalan pojan, hänet, joka ei synnistä tiennyt, Jumala, Isä Jumala, teki meidän tähtemme synniksi, jotta me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Mä luen sen uudestaan. Hänet, Jeesus, joka ei synnistä tiennyt, Jumala teki meidän tähtemme synniksi, jotta me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Jumala on vanhurskauttanut meidät. Sillä hetkellä, kun me otettiin Jeesus vastaan, niin Jumala vanhurskautti meidät, meidän henkemme,
Meidän henkemme tuli eläväksi, syntyi uudesti ylhäältä Pyhän Hengen voimasta. Meistä tuli uusi luomus ja tämä uusi luomus on vanhurskas, pyhä. Me luetaan hebrealaiskirjeessä, että niin kuin synti ei voi estää meitä näkemästä Jumalaa. Ja monesti me niin kuin ajatellaan, että koska synti on niin lähellä kuitenkin, se on meidän ruumiissamme ja me ajatellaan sitä, että en mä ole vielä valmis. Jollakin voi olla epäilys siitä, että onko mä valmis, olenko mä muuttunut, olenko mä uudesti syntynyt. Koska mä näen sen synnin niin lähellä mua ja jopa minussa toisinaan. Että olenko minä uudesti syntynyt. Tiedätkö, uudesti syntyminen on Jumalan teko. Se on Jumalan teko. Jumala, Isä Jumala, sovitti meidät Kristuksessa. Hän teki suunnitelman, hän lähetti poikansa ja Jumalan poika Jeesus kuoli meidän tähtemme. Hänen verensä vuoti meidän lunastuksen tähden. Se on meidän lunastuksemme hinta, Jeesuksen veri. Ja kun me otimme Jeesuksen vastaan, niin siinä hetkessä tapahtui uudesti syntyminen ylhäältä. Meistä tuli uusi luomus Kristuksessa. Hänet, joka ei synnistä tiennyt. Tämä on se syy, minkä tähden ihminen ei voi kuolla toisen ihmisen puolesta. Jeesus ei tiennyt synnistä. Hän oli 100% ihminen. Hän syntyi ihmiseksi niin kuin sinä ja minä. Sillä erolla, että hän ei tiennyt synnistä, koska hänen veressään ei ollut sitä Aatamin syntiä. Hän on Jumalasta syntynyt. Ja tämä erottaa sen muiden uskontojen kanssa. Muut uskonnot voivat uskoa, että Jeesus on profeetta. He uskovat, että Jeesus on historiallinen henkilö. Joo, Jeesus syntyi, Jeesus asui Israelissa. Mutta he eivät tunnusta, että Jeesus on Jumalasta. Koska se muuttaa kaiken, että Jeesus on Jumalan poika. Jumalasta syntyi. Hän sikisi Pyhästä Hengestä. Hän ei tiennyt synnistä, mutta hän otti meidän, jotka tiesimme synnin. Hän otti meidän synnin päälleen. Ja hän kärsi kuoleman, että me hänen kauttaan tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Sinä olet Jumalan vanhurskaus. Tämä on aika hurja asia. Me olemme uudesti syntyneitä ylhäältä ja me ollaan puettuna Jumalan vanhurskaudella. Sen tähden me olemme valmiita. Ja roomalaiskirjeessä 1 Paavali aloittaa niin kuin paljastamaan sitä vanhurskauden salaisuutta ja miten Jumala tekee ihmisen vanhurskaudeksi. Ja hän ilmoittaa siinä, että vanhurskaus ilmestyy ja ilmoitetaan Jumalan sanan kautta. Roomalaiskirje 1 jae 16, minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Minä en häpeä evankeliumia. Mikä on se evankeliumi? Onko se Johannes 3:16? Se on kaikki, mitä Jeesus teki, mitä Jeesus opetti ja hänen kuolemansa ja hänen ylösnousemuksensa
Se on evankeliumi, hyvä uutinen. Se on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Ei sanota jokaiselle, joka on hyvä uskova. Jokaiselle, joka on erottanut itsensä Jumalalle. Jokainen, joka on lopettanut tupakan polton. Jokainen, joka käy kirkossa säännöllisesti. Jokainen, joka lukee Jumalan sanaa. Ei sanota näin, vaan sanotaan jokaiselle, joka uskoo. Jumala on tehnyt pelastuksen niin yksinkertaiseksi, että ei tarvita muuta kuin usko Jumalaan. Ei tarvita rituaaleja meidän muuttumiseksi, ei tarvita 10 oppituntia ja raamattukoulua, että me muutumme. Ei, vaan me uskomme Jumalaan ja siinä hetkessä tapahtuu se uuden luomuksen ihme ja me olemme täysin muuttuneita. Se on Jumalan työ. Juutalaisille ensin ja sitten myös kreikkalaisille. Siinä, jae 17, siinä, mä oon alleviivannut ton siinä. Siinä Jumalan evankeliumissa, jota me emme häpeä, siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon, niin kuin on kirjoitettu, vanhurskas on elävä uskosta. Kuinka monta vanhurskasta on täällä tänään? Amen. Me olemme vanhurskaita. Me elämme uskosta. Se on ilmoitettu siinä evankeliumissa. Jeesuksen, mitä Jeesus opetti, mitä hän teki. Hänen kuolemansa, hänen ylösnousemuksensa. Uskomalla siihen me saamme Jumalan vanhurskauden. Nyt, koska aika on todella lyhyt, päätetään tähän. Tätä sanotaan pelastuksen kolmioksi. Tämä nyt ei ole mikään niin kuin sellainen oppi tai joku, mikä sun pitäisi tietää. Triangle of salvation. Mutta tämä on mielenkiintoinen, koska tämä näyttää, mitä pelastus pitää sisällänsä, miten Jumala toimi siinä, että hän vanhurskaasti, pyhästi, ilman että hän kompromissaisi sitä omaa pyhyyttään ja asemaansa, hän teki meistä vanhurskaita. Se on roomalaiskirjeessä luvussa 3. Ja mä haluan lukea sen teille jakeesta 21. Mutta nyt Jumalan vanhurskaus, josta laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Eli ilman tekoja. Jumalan vanhurskaus ilmestyy ilman lakia. Ei tarvita niitä tekoja, että meistä tulisi vanhurskaita tai me jollain tavalla me ansaitsisimme vanhurskauden, vaan Kristuksen kautta, kun me uskomme häneen, niin me saamme Jumalan vanhurskauden. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesukseen, Kristukseen, kaikille, jotka uskovat. Ei tässä ole mitään erottelua. Sillä kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Mutta saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Jeesus on meidän lunastajamme. He is our redeemer. Ja se pitää sisällään sen, että meidät on ostettu takaisin. Niin kuin ennen vanhaan oli orjia, jotka ostettiin vapaaksi ulos orjuudesta. Lunastus pitää sisällään se, että tämä
tämä esine tai tämä ihminen kuuluu jollekin ja hänestä maksetaan hinta, hänet lunastetaan. Mä muistan Pia kerran Keniassa laittoi uhrikoppaan kultaisen kaulaketju, jonka hän oli saanut isältään. Siinä oli risti ja Pia halusi antaa sen ja sitten se myytäisi, vaihdettaisiin rahaksi. Ja yksi pastori, joka sitten näki sen, niin hän sanoi, että tämä kuuluu Pialle. Ja hän kutsui Pian toimistoon ja hän sanoi, että kuule, että ainoastaan sinä tiedät tämän kultaketjun arvon. Jos me myydään tämä ketju, niin me myydään se jollain pienellä summalla jollekin, mutta sä tiedät tämän arvon, koska tämä kuuluu sinulle. Sä oot tämän antanut. Tai voisiko sanoa menettänyt, sä oot luopunut tästä. Mutta sä voit saada sen takaisin itsellesi. Ja tämä pastori sanoi, että niin, anna sille joku hinta. Ja sä lunastat tämän ketjun takaisin itsellesi. Ja se oli vähän niin kuin sitten osamaksulla. Jumala ei tee mitään osamaksulla. Pia sitten maksoi sitä, kunnes hän oli maksanut sen summan siitä ketjusta. Ja hän sai ketjun takaisin itselleen. Ja tämä on lunastus. Jumala päätti hinnan, koska Jumala on pyhä, Jumala on vanhurskas. Me emme pystyneet laittamaan sitä hintaa. Jumala sanoi, että se on Jeesuksen, minun poikani veri on se hinta. Mutta Jeesus teki sen lunastustyön. Ja näet, että miten meillä on täällä vasemmalla alakulmassa Jeesus, oikeassa alakulmassa ihminen, ylhäällä Isä Jumala. Ja lunastuksesta lähtee tämä keltainen nuoli ihmistä kohtaan, että lunastus pelastuksessa on se, mitä Jeesus teki ihmistä kohtaan. Hän lunasti, hän maksoi verellään hinnan, niin kuin ekassa Pietarin kirjassa, ekassa luvussa sanotaan, että meidät on lunastettu kalliilla Jeesuksen verellä. Mutta sitten tässä puhutaan myös armoistuimesta. Jakeessa 25. Hänet Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen verensä osoittaakseen vanhurskautensa. Koska oli jumalallisessa kärsivällisyydessään jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit. Tämä armoistuin on se, missä me löydämme armon, armahduksen. Me voitaisiin vähän kuvata sitä, että kun Jeesus kuoli ristin puulla, niin Jumalan viha. Ilman armoistuinta Jumalalla oli viha ihmistä kohtaan synnin tähden. Mutta Jeesus tuli armoistuimeksi, jolloin Jumalan viha ristin puulla kääntyi Jeesukseen Kristukseen. Jeesus otti sen vihan, mikä olisi kuulunut sinulle ja minulle synnin tähden. Jeesus otti sen päällensä ja Jeesus kuolemallaan käänsi vihan pois meistä. Että jos olet ajatellut, että Jumala jotenkin jossain vaiheessa vihaa sua, niin se on valhe. Jumala ei vihaa sinua. Hän rakastaa sinua. Hän rakastaa jokaista syntistä, joka ei ole vielä ottanut vastaan Jeesusta. Ja hän rakastaa meitä, uskovia, koska Jumalan viha kääntyi ristinpuulle ja Jeesus otti sen rangaistuksen, vihan. Kun sä ajattelet niitä ristinpuun hetkiä, tuli pimeys, kuului maanjäristys. Kaikki ne dramaattiset, sä voit kuvitella, mitä henkimaailmassa tapahtui, kun Jeesus kuoli ristin puulla. Hän otti sen synnin päällensä, hän otti sen rangaistuksen ja hän otti Jumalan vihan päällensä. Hän kantoi sen, mikä kuului meille. Ja roomalaiskirjan jakeessa luvussa 1 ja 2 ja 3 alkupuolella Paavali selkeästi puhuu, miten Jumalan viha oli
ihmistä kohtaan synnin tähden. Ja hän sanoi, että juutalaiset on tehnyt syntiä, pakanat on tehnyt syntiä, kaikki on tehnyt syntiä. Ja hän sanoi, että kaikki on Jumalan kirkkautta vailla. Ja me ainoastaan saadaan lunastus ja uudesti syntyminen, vanhurskaus uskon kautta Jeesukseen. Että Jeesuksen ristin kuolema on kaventanut kaikkien tie. On pakanoita, juutalaisia, kaikkien meidän tie kulkee ristin läpi. Jos me halutaan elää Jumalan kanssa taivaassa ikuisesti, niin ainut tie on tulla Jeesuksen luo. Ei ole mitään muuta tietä. Jeesus on ainoa tie. Ei ole mitään semmoista kirkkouskovaista tai sellaista hyvää pyhimystä tai itse pyhyyttä ja itse vanhurskautta. Ei ole mitään sellaista. On ainoastaan Jumalan vanhurskaus, joka me otetaan vastaan, kun me otetaan vastaan Jeesus. Ja sen tähden me olemme Jumalalle kelvollisia. Jeesuksen tähden. Amen. Eli kun Jeesuksesta Isä Jumala teki Jeesuksesta armoistuinen, niin Isä Jumala tarvitsi sen. Isä Jumala tarvitsi syntipukin, jos sanotaan näin. Isä Jumala tarvitsi sen sijaiskärsijän, sen uhrilampaan, jonka ylle se kaikki synti laitettaisiin. Että ihmiskunnalle ei luettaisi heidän rikkomuksiaan. Kaikki rikkomukset, kaikki. Oli mikä rikkomus tahansa, se on laitettu Kristuksen päälle. Ja sen tähden meille kuuluu anteeksi antamus. Sen tähden me voidaan tulla Jeesuksen luo ja pyytää anteeksi. Mitä tahansa me oltaisiin tehty, me saadaan anteeksi, koska Jeesus on sen jo kärsinyt ristinpuulla. Isä Jumala ei olisi ollut pyhä ja vanhurskas, jos hän olisi jollain konstilla, ihmiskonstilla sanonut, että joo, nyt mä vaan sanon, että te olette minun lapsiani. Nyt mä vaan mä päätän, että ei kenenkään tarvitse kuolla. Minä olen Jumala. Minä päätän, kaikki olette Jumalan lapsia. Ei. Jumalan vanhurskaudessaan hän ei voinut tehdä kompromissia, vaan täytyi olla uhri. Ja Jeesus Kristus, hän on se uhri. Ja sen tähden, katso noita nuolia, sen tähden Isä Jumala, näette toi oikeanpuoleinen nuoli, vanhurskauttaminen. Sen tähden Jumala voi vanhurskauttaa ihmisen, joka uskoo Jeesukseen. Onko tämä yksinkertaista vai menikö tämä monimutkaiseksi? Sä katsot niitä nuolia. Älä katso niitä nuolia. Mutta sä näet sen, että Isä Jumala, koko pelastus on valtava suunnitelma ja jokaisella näillä termillä, mitä me nähdään Jumalan sanassa, lunastus, armoistuin, vanhurskauttaminen, niillä on merkitys Jumalan mielessä, Jumalan suunnitelmassa, että Jumala olisi vanhurskas vanhurskauttaessaan sinut ja minut, kun me uskotaan Jeesukseen. Että älä anna itsesi tai vihollisen sanoa sulle jotain muuta, mikä on valhetta. Me uskossa otamme vastaan Jumalan sanan ja alamme iloitsemaan siitä, että me olemme vanhurskaita. Jos ei ole mitään muuta iloitsemisen aihetta meidän elämässä, niin se suurin ilon aihe pitäisi olla, että me olemme uusi luomus Kristuksessa. Kaikki vanha on kadonnut. Meillä ei ole mitään menettämistä tässä elämässä. Me ollaan jo voitettu ikuinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa. Me olemme Kristuksessa taivaallisissa. Me hallitsemme yhdessä hänen kanssaan. Ja niin mahtavia asioita me voidaan tehdä yhdessä Jumalan kanssa ja Jeesuksen kanssa, Pyhän Hengen kanssa, kun me ymmärrämme, että me ei olla vaan jotain syntisiä, jotka täällä niin kuin menee läpi tämän elämän ja sitten jotenkin me toivotaan, että silloin viimeisellä hetkellä me nyt päästään Jumalan valtakunnasta osaksi. Ei, tämä on varma asia.
Jumala on tehnyt sen niin selkeäksi, se on niin yksinkertainen, me ainoastaan uskomme ja otamme vastaan. Ja se on sillä selvä. Ja sitten me alamme kasvamaan. On helpompi kasvaa uskossa, kun me jo tiedämme, että yksi asia on jo tehty. Mun ei tarvitse tehdä itsestäni vanhurskasta, koska se on Jumalan teko. Mun ei tarvitse tehdä itsestäni uskovaa tai uudesti syntynyttä, koska se on Jumalan teko. Nyt mä vaan elän Jeesuksessa ja annan Pyhän Hengen johdattaa ja myös viedä siinä suunnitelmassa, jonka Jumala on tälle uudelle luomukselle luonut. Amen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Ja ihminen on siellä, näet, että nuolet tulee ihmistä kohtaan. Ihminen vaan vastaanottaa. Vastaanottaa, mikä on Jumalan teko. Hän ei tee mitään. Joskus kun me ollaan siinä itse syyllistetään itsemme tai ollaan masentuneita ja ollaan itse säälissä. Ja me ajatellaan, että ei musta ole mihinkään, enkä mä ole mikään, eikä musta tuu mitään. Ja me oikein maalataan itsemme niin mitättömiksi. Niin kuule siinä hetkessä, katso ristiin. Nosta katseesi Jeesukseen. Koska Jeesus on tehnyt kaiken. Jumala on jo tehnyt kaiken ja antanut kaiken, mitä me tarvitsemme tässä ajassa ja tulevassa. Aamen.